16살 고등학교 1학년인 끼이아는 전공으로 건축을 선택했는데요. 요즘은 배관에 대해 배우고 있습니다. No siis mä olin ensin sen puoli vuotta lukiossa ja sitten mä ajattelin, että mä haluan tehdä jotain niin kuin enemmän niin kuin kädellä, niin kuin kädentaitoja käyttää ja semmoista, mistä mä tykkään. Meidän alalla valmistetaan ja korjataan lämmitysjärjestelmiä, käyttövesijärjestelmiä ja viemärijärjestelmiä. Ja meidän alalla tehdään yleensä töitä joko urakkana tai sitten ihan vain tuntipalkalla. Ja tämän alan mun äiti, se aina kannustaa mua kaikessa, että se halusi, että mä opiskelen sitä, mitä mä itse haluan. Ja se tuki sitä, mitä mä halusin tehdä. Ja sitten isä oli innoissaan siitä, että mä teen sitä, mitä mä haluan tehdä. Että